Me ollaan tämmöisiä uusioihmisiä, eli me kerätään paljon kaikkea vanhaa ja kunnostetaan ja maalataan valkoiseksi. Viimeisin löytö on tuosta Akaan kaatopaikalta, niin oltiin sinne viemässä roskia ja mä löysin jotain kiekuraista vanhaa rautaa siellä metallikeräyspisteestä ja sanoin miehelle, että kiiveepä hakee se tuolta alta. Se tuotiin pihaan ja sitten mies uusi nämä puuosat tästä näin. Hän kun on tämmönen puuseppämies. Ja sitten nämä raudat liitettiin yhteen uudestaan ja maksettiin sitten jopa 10 € sinne. Ja saatiin ihan tämmönen tukeva penkki, joka kuuluu kalustoon sopivasti. Digilä. Ei mikään näköislehti.